palvomme sinua, Herra ja Herra, kuningasten kuningas. Ja halutaan tunnustaa tässä rakkautta. Jeesus, me rakastamme sinua. Sä oot meidän pelastaja, sä oot meidän Herra, sä oot meidän hyvä paimen, sä oot meidän kaikkemme. Ja me kiitetään siitä, että tää on semmoinen Jeesus-kokous. Tää on tulikokous. Täällä Jeesuksen nimi kirkastuu monella tavalla, halleluja. Jeesus tänään pelastaa, hän uudistaa, hän vahvistaa, hän täyttää meitä voimalla. Ja hän vapauttaa meitä Jumalan lapsen vapauteen. Kiitos Jeesus, että parannat tässä hetkessä jo jonkun tähän ihan penkkiin päin. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä julistan sinulle parantumisihmeen tässä ja nyt Jumalan pojan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Me rakastamme sinua taivaan Isä, me rakastamme sinua Pyhä Henki. Kiitos näistä tulikokouksista, kiitos Hannusta, kiitos jokaisesta sisaresta, veljestä, jotka ovat mahdollistaneet tämän, että me saadaan tänään olla täällä kohtaamassa elävää Jumalaa. Kiitos Jeesus tuosta mahtavasta kanakeitosta, jota mä oon saanut jo maistaa, ja te pääsette kohta ehkä, en tiedä, jos kokous venähtää, niin voi olla, että joudut sinne penkkiin hakea sitten sopan ja sitten jatkuu seuraavat kokoukset, mutta aivan vallan mahdottoman hyvää kanakeittoa oli tuossa noin ja kahvia on vedetty ämpärillinen jo tänään ja täällä on jo ihmisiä tullut Hämeenlinnassa uskoonkin, että työ ei ole turhaa. Kiitos Jeesus, että vahvistat riittää Jeesuksen nimessä, jolle saa julistaa synnit anteeksi. Halleluja, kiitos, että tämä on pelastuksen päivä, halleluja, tämä on ihmeen päivä. Jumalan voima tulee ilmenemään monin tavoin. In the mighty name of Jesus, se tarkoittaa Jeesuksen väkevässä nimessä. Sanooko joku aamen? Amen. Yes. Mulla on etuoikeus ja kunnia esitellä valkoinen kivi. Mä toimin kääntöpiiriseurakunnassa pastorina ja on ollut siellä elokuusta asti, eli Lahdessa on meidän seurakunta ja meillä on nyt tää sillä tavalla uusi ryhmä, että tää kokoonpano on 2 kertaa esiintynyt aikaisemmin, eli viime lauantaina ja sunnuntaina. Ja nyt tää on sit kolmas ja kolmas kerta toden sanoo, eikö niin? Voitelu oli kyllä jo päällä kaikissa näissä muissakin, mutta annetaan raikuvat aplodit ylistysryhmälle. Ja mä ihan lyhyesti esittelen kaikkea, eli tätä ryhmää johtaa Aino Lepistö on tuolla kippareitten takana. Sitten meillä on täällä huippukitaristi Rita, yes, ja sitten täällä on Ninni ja Ansku. Joo, sukunimet sitten saatte arvailla ja kysellä, mutta tosiaan mahtava homma, ylistetään yhdessä, saat istua tai saat seistä, saat hypellä, mikä vaan hyvältä tuntuu. Kohdataan tässä yhdessä Jumalaa ja katsellaan sitten, miten tästä mennään eteenpäin. Olkaa hyvä. Yes. Jeesuksen on voimaa, nimessä Jeesuksen on voimaa, nimessä Jeesuksen on voimaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Nimessä, nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa.
maksoit hinnan korkeimman. Taivaan portit meille aukaisi. Armeijan nään nousevan. Armeijan nään nousevan. Armeijan nään nousevan. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Nimessä Jeesuksen, nimessä Jeesuksen on voimaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Nimessä Jeesuksen vielä. Nimessä Jeesuksen. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Nyt me lauletaan syvästä joesta. Ja kun tämä Syväjoki-laulu, mä aamulla tätä kattelin, ja sitten Herra antoi mulle tämän Hesekielin 47 ja 9. Sillä kun nämä vedet sinne tulevat ja vesi paranee, niin kaikki virkoaa elämään, minne vain virta tulee. Ja tämä syvä virta on täällä, hän on täällä, pyhä henki on täällä. Isä taivaan, Isä suuri, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Isä taivaan, Isä meidän, tätä kaupunkia kädelläsi siunaa. Siellä syvänä joki virtaa, missä poikasi risti loistaa. Siellä syvänä joki virtaa, elävä vettä. Isä taivaan,
isä suuri. Huntu kasvoiltamme poistaa. Isä taivaan, isä meidän, ei ole kaltaistasi toista. Siellä syvänä jokin virtaa, missä poikasi riittää. Kaikkihan perustuu sitten veren voimaan. Hei kukaan toinen, hei kukaan toinen, mua niin rakastaa voi vain yksin Jeesus. Ristin puulla teki sen, on armahdettu synneistäni Golgatan. Veren voimaa me julistassamme, sinä perustus varma, horjumaton valtatan. Veren voimaa me julistassamme, sinä perustus varma, horjumaton. Ei kukaan toinen, ei kukaan toinen, mua niin rakastaa voi vain yksin Jeesus. Ristin puulla teki sen, on armahdettu synneistäni Golgatan. Veren voimaa me julistassamme, sinä perustus varma, horjumaton Golgatan. Veren voimaa me julistassamme, sinä perustus horjumaton.
Kuunnellaan se rytmi. Lähti vähän pieni. God, I'm running for your heart. I'm running for your heart. Till I am a soul on fire. Lord, I'm longing for your ways. I'm waiting for the day when I am a soul on fire. Tahtiin. Tällaista tämä on. Tuli tulee sieluun, mutta nyt meillä ei vähän... Aloitetaan sitä alusta. Tämä on aika nopea. God, I'm running for your heart. I'm running for your heart. Till I am a soul on fire. Lord, I'm longing for your ways. I'm waiting for the day. When I am a soul on fire, till I am a soul on fire, till I am a soul on fire. Love restore the joy I had. I have wandered, bring me back. In this darkness, lead me through until all I see. I'm running for your heart, I'm running for your heart, till I am a soul on fire, Lord, I'm going for your ways. On fire. Lord, I'm longing for your ways, I'm waiting for the day when I am a soul on fire. Soul on fire, Lord, let me burn for you again. Let me return to you again. Let me burn for you again. Let me I'm running for your heart, I'm running for your heart, till I am a soul on fire, Lord, I'm longing for your ways, I'm waiting for the day, when I am a soul on fire, till I am a soul on fire, till I am a soul on fire. Lauletaan vähän tutumpi laulu, se on tää Jeesus mua rakastaa. Tämä ei nyt englanniksi oikein lähtenyt, mutta... Jeesus mua rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa. Vaikka olen heikkoakin, hän mua hoitaa hellimmin. Mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa. Niin sana opettaa. Otetaan tempoa vähän hitaammaksi. Tää ottikin Hämeessä. Mä en muistanut, että olette hämäläisiä. No, lähteekö tälleen? Jeesus mua rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa, vaikka olen heikkokin, hän mua hoitaa hellimmin.
kautta. Hän on kuollon voittanut, taivaan portit aukaissut, synnistä mun puhdistaa, lapseksensa omistaa. Mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, niin sana opettaa. Otetaan enkuksi, kokeillaan. Seuraava sivu. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones we belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ja vielä suomeksi, että jokainen tietäisi, hei, että Jeesus rakastaa just sua. Jeesus mua rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa, vaikka olen heikkokin, hän mua hoitaa hellimmin. Mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, niin sana opettaa. Jeesus mua rakastaa, Raamattu sen ilmoittaa, vaikka olen heikkokin, hän mua hoitaa hellimmin. Mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, niin sana opettaa. Jano on suo enemmän kuin autiomaa, sadetta janoa. Odotan suo enemmän kuin vartija aamua yössä odottaa. Jano on suo enemmän kuin autiomaa, sadetta janoa. Odotan sua enemmän kuin vartija aamua yössä odottaa. Koko sisimpäni, koko sydämeni, koko mun sieluni kaipaa sua. Koko sisimpäni, koko sydämeni, koko mun sieluni kaipaa sua. Tahdon vain nähdä sun kasvosi, tuntea sun rakkautesi. Tahdon vain olla sun kanssasi, muuttua kaltaiseksesi. Jano on sua enemmän kuin autiomaa, sadetta janoa. Odotan sua enemmän kuin vartija aamua yössä odottaa. Koko sisimpäni, koko sydämeni, koko mun sieluni kaipaa sua. Koko sisimpäni, koko sydämeni, koko mun sieluni kaipaa sua. Tahdon vain nähdä sun kasvosi,
tuntea sun rakkautesi. Tahdon vain olla sun kanssasi, muuttua kaltaiseksesi. Syvemmälle rakkautesi tahdon luppoutua. Jeesus, syvemmälle rakkautesi tahdon uppoutua. Jeesus, syvemmälle rakkautesi tahdon uppoutua. Halleluja, syvemmälle rakkautesi tahdon uppoutua. Tahdon vain nähdä sun kasvosi, tuntea sun rakkautesi. Tahdon vain olla sun kanssasi, muuttua kaltaiseksesi. Tahdon vain nähdä sun kasvosi, tuntea sun rakkautesi. Tahdon vain olla sun kanssasi, muuttua kaltaiseksesi. Syvemmälle rakkautesi, syvemmälle rakkautesi. Kiitos Jeesus, halleluja, ylistetty ja palvottu Jeesus. Halutaan korottaa Jeesus sun nimeä ja me tiedetään, että sun nimessä on auktoriteetti ja pyhässä hengessä on voima. Ja on mahtava palvoa yhdessä sua, on mahtava kohdata elävää Jumalaa. On hienoa, kun ei tarvi huitoa ilmaan, vaan on Jumala, joka kuulee. Jumala, joka antaa monin verroin enemmän kuin me osataan ja uskalletaan ja ymmärretään edes anoa, koska hän on vaan niin mahtava. Halleluja. Shambora ledesso prendele che sando. Shambora ledes. Halleluja, kiitos Jeesus. Oi, mahtava Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Herra, me kiitetään siitä, että tässäkin hetkessä tapahtuu ihmeitä. Pyhä henki liikkuu täällä sydämeltä sydämelle, halleluja. Vahvistaa meitä jokaista, halleluja. Kiitos Jeesus, ylistetty Jeesus. Me rakastetaan sua Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Aamen, aamen. Ennen kuin päästän iskää saarnaamaan, niin isällä on joku vielä tämmöinen tiedotusasia, joka liittyy tähän tilaisuuteen. Mä toivoisin sitten, että kun isä tuut julistaa, niin annatko äitin vielä rukoilla jossakin vaiheessa siinä, koska mulle tuli semmoinen vahva tunne, että äitin pääsee vähän päästään irti tuosta noin. Niin äiti on semmoinen väkevä rukoilija. Mä oon kasvanut perheessä, eli Timo Puusteli ja Hanna Puusteli on mun vanhemmat. Kun joku oli luullut, että onks tää, joo, aamen, aamen. Joku oli luullut, että onks tää pariskunta, tää Miko ja Timo Puusteli, mutta me ollaan isä ja poika. Mä ajattelin, että no on se hyvä juttu, jos joku tulee sen takia kokoukseen ihmettelemään. Joo. Me teemme kaikkemme, että ihmisiä tulee tänne tilaisuuksiin. Yes. Tässä oli jo yksi kaveri, tuli tuolla kadulla vastaan päivällä, kun kävelin tuolla vähän, niin pyysin kokouksiin, niin mä heti saman tien otin hänet roudaushommiin, kun ylistysryhmä, tai osa ylistysryhmästä sattui tulla just ranskalaisella kaunottarella. Joo. Semmoilla pienellä autolla tuli tuohon noin, ja siellä oli tosi paljon kaikkia näitä välineitä, niin me mentiin vähän sitten auttamaan, niin tämä Santeri, joka oli tullut kadulla mua vastaan, niin joutui heti hommiin. Ja tämä on just oikea tapa, että saadaan heti ihmiset, kun he tulee, niin heti sitoutumaan mukaan palveluksen työhön. Eikö se ole mahtavaa? Ja nyt jos luulit, että sä oot tullut tänne vastuuttomasti vaan hengailemaan, niin nyt annan sulle semmoisen missio ja tehtävä. Rukoile koko ajan siellä. Mielellään sille ei mitään kauhean kovalla äänellä, mutta rukoile siellä koko ajan tämän tilaisuuden puolesta. Ja rukoillaan, että ihmiset, ketkä vielä miettii, että he vois lähteä liikkeelle ja tulla sitten tuohon kello 18 tilaisuuteen mukaan, mutta on tosi mahtava palvella isän kanssa yhdessä ja äitin kanssa ja tämän upean valkoinen kivi ylistysryhmän kanssa. Tässä on tosiaan mun vaimo Ninni ja mun tytär Anseliina. Yes.
Ja Rita Eskelinen oli sukunimi, kun mä vaan mainitsin Ritankin etunimeltä. Aino Lepistö, te hänen nimensä jo kuulitte. Ja sitten meillä on Harri Savolainen täällä näin miksaajana. Yes. Ja vielä mä haluan tässä, että me taputettaisiin kaikille niille vastuunkantajille. Täällä on siis ollut väkeä jo eilen laittamassa näitä kaikkia paikkoja kuntoon ja ruokaa on laitettu. Ja siis tänne kun tuli, niin oli semmoinen rakkaudellinen ilma-ala. Oli tosi mahtava tulla. Ja annetaan raikuvat aplodit kaikille. Et mahdollistitte tämän mahtava homma. Ja just sä, on mahtavaa, että sä oot just täällä. Yes. Tätähän voisi jatkaa loputtomiin vaan tätä kiittelyä, mutta iskä, ole hyvä. Rauhaa. Rauhaa. Shalom. Shalom. Elämäntäyteyttä. No muutama te olette ollut näin mun kokouksissa joskus, kun osasitte ihan koko sarjan. Hienoa. Kiitos tosiaan Hannulle ja siskoille ja veljille, jotka järjestänyt tämän mahdollisuuden, että sinä ja minä voimme olla täällä mukana. On hienoa nähdä teitä kaikkia ja on se nyt hyvä, että on kuitenkin kansainvälistäkin joukkoa. Andrei perheensä kanssa olet sydämellisesti tervetullut, olemme tehneet yhteistyötä sekä Suomessa että Venäjällä. Halleluja. Ja sitten semmoinen turvallisuustekijä, että jos vähän jännittää, että tunne kaikkia, jotka on täällä paikalla, niin voin kertoa, että täällä on Jalasjärven luterilaisen kirkon pastori paikalla ja hän on moninkertainen Suomen mestari nyrkkeilystä. Että Katja, voinko nousta seisomaan? Tällainen sisaren. Joten nyt voit olla turvallisella mielellä. Katja pitää huolen, että kaikki järjestys säilyy täällä. Hienoa. Turusta saakka on väkeä ja mistä kaikkialta muualta olette kaikki myös Hanna ja minun puolesta terve olleita täällä. En kaikkia teitä tunne, mutta Hannan ja Irman kanssa me olemme jo vähän yli 50 ihmisiä ja me muistamme, kun konferenssi juhannuksena oli aina Katinalassa ja sitten Lehijärvellä sen ajan. Muistaako joku muu tai oletko jopa käynyt siellä konferenssi? On täällä joku muukin tällainen iäkkäämpi ihminen, niin Herra meitä siunatkoon. Kun ajattelen meitä, jotka olemme jo muutamia vuosia olleet mukana, niin mä teen tämmöisen kysymyksen, että kenen teidän mielestä nykyajan seurakunnat evankelioi tarpeeksi? Niin jos sinun seurakuntasi, sinun mielestäsi evankelioi tarpeeksi, tai vaikka vähän liikaakin, voit nostaa vaikka kaksi kättä pystyyn. Henkilökohtaisesti olen aina kärsinyt siitä, että me olemme laiskoja evankelioimaan. Mutta pojasta polvi paranee. Ja onneksi Miko on nähnyt tämän vajeen seurakunnissa ja hän on innostunut evankelioimaan. Hän evankelioi, kun hän kävelee kadulla, mutta myöskin joskus käyttää sitten jotakin apuvälineitä siinä. Ja niinpä hän hankki sellaisen kaksikerroksisen Jeesus-pussin ja sen kanssa on evankelioinut. Nyt on vaan käynyt niin, että osa pussista on tietysti vielä maksamatta. No eihän siinä mitään, pitkämielisyys on hyvä asia, mutta se on myöskin katsastamatta tälle vuodelle ja remontoimatta. Ja me olemme järjestäjinä vähän sopineet, että näissä kahdessa tilaisuudessa hoidettaisiin tämä asia kuntoon, että voidaan evankelioida ja käyttää näitä olemassa olevia mahdollisuuksia. Joten seuraavaan laulun aikana koppa kiertää ja se menee tämän auton Jeesus-pussin kulujen peittämiseen. Me teemme muuten ihan talkoilla tämän päivän tehtävän, mutta haluaisimme, että vielä yksi sielu pelastuisi tuon pussin kautta. Emmekä ole pahoillaan, vaikka niitä pelastuisi 100 000. Meille sopii se, mutta me emme anna periksi, vaan me haluamme nähdä vielä jonkun sielun pelastuvan. Herra, kiitos, että
siunaat kannettavan uhrilahjan, siunaa jokaista, joka pystyy tänään olemaan mukana, ja siunaa myöskin niitä, jotka eivät tällä kertaa pysty olemaan mukana. Mutta Herra, sinä olet hyvä ja annat meille väkevän lauantai-päivän tässä kasvojesi edessä. Kiitämme Jeesus sinua kaikesta. Amen. Kirkkauttasi, saan olla armossasi, tunnen voimas väkevän, täällä vaikuttavan. Enkeljoukkojen kanssa, Herran kirkkaudessa, niin kuin suurten vetten pauhu, kuulen äänen enkelten. Pyhä, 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 keskellä kirkkauttasi, saan olla armossasi, mun sydämeni toive on nähdä kasvosi. Keskellä kirkkauttasi, saan olla armossasi, tunnen voimas väkevän, täällä vaikuttavan. Enkeljoukkojen kanssa, Herran kirkkaudessa, niin kuin suurten vetten pauhu, kuulen äänen enkelten. Pyhä, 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 tässä. Pyhä materenen ja nocheme me kere, harema mochene neteren ja nokere, kemachene njotere. Halleluja, amerene, chene kiara fadete, tiora mache. Hallele, chene yoko mono nare me chiatere, kemen yoto no mache miala. Kirkkauttasi, saan olla armossasi, tunnen voimas. Pyhä, pyhä, pyhä.
vielä holy. Pyhä, holy, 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 la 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 la. Ehkä saan pyytää teitä nousemaan seisaalle, kun luemme Jumalan sanaa ja jäädään sitten seisomaan, kun Hanna johtaa meitä tässä vaiheessa myöskin rukoukseen. Halleluja. Mä annan sellaisen luvan, että jossakin vaiheessa kokousta voit katsoa taaksesi. Siinä voi olla yllätyksiä. Minä huomasin, että tuohon meidän selän taakse oli tullut yllätyksiä. Hienoa. En ole tätä Teron poikaa kyllä ihan muutamaan päivään nähnyt. On ainakin metrin kasvanut siitä, kun mä viimeksi olen nähnyt. Mutta Tero ei ole kasvanut ollenkaan. Pikemminkin pienentin. Halleluja. Kiitos Herralle. Luemme Jumalan sanaa ja viittasin äsken tuossa näihin juhannuskonferensseihin. Ja kun en nyt ole ihan varma, pääsetkö tulemaan juhannuksena Äänekoskelle, jossa saarnaan, niin ajattelin pitää sinulle juhannussaarnan, eli puhua Johannes Kastajasta. Ja luemme Luukkaan evankeliumin 3. luvusta. Siihen aikaan, kun Hannas oli ylimmäisenä pappina, ynnä myös Kaifas, tuli Jumalan sana Johannekselle, Sakarian pojalle erämaassa. Ja hän vaelsi kaikissa seuduissa Jordanin varrella ja saarnasi parannuksen kastetta syntien anteeksi saamiseksi. Niin kuin on kirjoitettu profeetta Esaian sanojen kirjassa, huutavan ääni kuuluu erämaassa. Valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaisiksi. Yhdymme rukoukseen. Kiitos Isä, sinä pyhä, sinä korkein, että sinä olet meidän keskellämme tänään, Herra. Kiitos, että sinä tulet ilmestymään, Herra. Halleluja, halleluja, halleluja. Veren voima, veren voima, veren voima, halleluja. Se on meidän keskellämme, tuo Jeesuksen Kristuksen pyhä kallis veri, uutta luova voima. Oh God, he worthy come to you, little Lord. The power of the God. Tuossa veressä on voima. Tuossa veressä on voima, halleluja. Sitä saadaan tänään ammentaa, halleluja, tuota puhdistusvoimaa, tuosta virrasta, tuosta lähteestä, joka on voimassa vielä tänäkin päivänä. Vain pisara Jeesuksen verta ja elämän kyllys on, kun synnit pyyhitään pois. Halleluja, mikä ihana evankeliumi. Oh, come to little Lord. Saadaan tänään julistaa, Jeesus Kristus on Herra. Hän on meidän vapahtajamme, hän on meidän pelastajamme. Herra, jos joku täällä ei vielä ole pelastettu, että hän saa lähteä täällä pelastuneena tänä päivänä, Herra, halleluja, halleluja, halleluja. Herra, kiitos, että sun voimas ei ole ehtynyt. Ei ole ehtynyt vielä tänäkään päivänä, Herra. Että me saadaan ammentaa jokainen meistä tänään. Herra, sä näet, jos joku on tullut janoisena tähän tilaisuuteen, niin Herra, että hän saisi kokea tuon valtavan voiman, tuon tulikasteen, jolla sinä haluat meitä täyttää, Herra. Oh Jeesus, kiitos, että tuo tuli, tuo jumalallinen tuli, saa vallata meidän sydämemme, Herra. Kiitos, tuo sana saa olla elävä sana palvelijasi kohdalla tässä hetkessä, Jeesus. Kiitos, että sä siunaat sanasi niin väkevästi, niin voimallisesti, että se saa olla oikein sisäisesti hoitava monien kohdalla, Herra. Ja tuo sana, se avaa uutta näkökenttää, Herra. Kiitos meille jokaiselle. Kiitos Isä,
Kiitos, Isä, että sinä siunaat aivan meitä jokaista pienimmästä suurimpaan. Sä näit, että täällä oli näitä pieniäkin taimia, Herra. Kiitos, että sä siunaat Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Siinä on voima, halleluja. Hauli, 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 hauli. Siinä on voima. Kiitos, että varjelet kaikella tavalla meitä tänään, Herra. Kiitos, Jeesus, että saamme sinun luottaa. Sä et meitä petä, sä et meitä jätä. Herra, kiitos, joka on masentuneella mielelläkin tullut tänne tänään. Herra, kiitos, että sinun väkevä kirkkautesi voima saa oikein virkistää ja luoda sellaista uutta, ja tuo masentuneisuus, tuo väsymys väistykö. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Kunnia sinulle, Herra, kaikesta. Emme mitään ota, ellet sinä, Herra, anna. Emme ota, mutta kiitos, että annat tämän joukon tänä päivänä kokea, että sinä olet elävä vapahtaja. Elävä vapahtaja meidän jokaisen kohdalla. Ole koroitettu, palvottu, sinä korkein. Sinä korkein, sinä mahtavin meidän pelastajamme. Kiitos, että siunaat meidän koko päivän. Että me saamme tuntia jokaisessa hetkessä, miten hoitava olet, Herra, tänään meidän keskellämme. Amen. Älkääpä istuko vielä. Ehdotan, että kansainväliseen tapaan niin yhteen ääneen lausumme uskon tunnustuksen tässä nyt seisoessamme Herran kasvojen edessä. No, minä en tarkkaan tiedä, miten tässä salissa on uskon tunnustus yleensä. Onko otettu Nigerian kirkolliskokouksen mukaan vai mitä? Mutta minä ehdotan tällaista vähän niin kuin tähän päivän teemaan liittyvää uskon tunnustusta ja myöskin meidän minun tekstiini. Ehdotan tällaista uskon tunnustusta, että kiitos elävä Jeesus, että ilmestyt minulle tänään. Mä sanon vielä kerran ja sitten yhteen ääneen kokeillaan. Kiitos elävä Jeesus, että ilmestyt minulle tänään. Ja jos tämä sopii sun sielumaailmaan, niin nyt yhteen ääneen. Kiitos elävä Jeesus, että ilmestyt minulle tänään. Aamen. Tuntuuko Irma hyvältä? Halleluja. Istukaa, olkaa hyviä. Halleluja. No niin, tässä jo vähän puhuttiin tästä isä-poika-suhteesta. Ja onhan tässä kuitenkin sellainen erikoisuus, että ei ainoastaan ole kysymys, että Miko on minun poika, hän on myös minun veli. Että kyllä tässä niin kuin mietittävää on. Halleluja. Ja. Ja nyt tekstissämme, jos tarkkaan kuuntelit, niin oli myöskin isä ja poika. Siellä oli Sakaria, Sakarias-niminen isä ja sitten Johannes-niminen poika. Raamattu kertoo Luukkaan evankeliumin ensimmäisessä luvussa, kuinka tuo juutalainen pappi Sakarias oli siellä virkatoimitusten arvonnassa saanut arvokkaan tehtävän mennä sinne suitsuttamaan, suitsutusalttarin ääreen. Hänestä kerrotaan, että hän oli vaimonsa kanssa vanhurskaita ihmisiä, Jumalaa pelkääviä ihmisiä, mutta heillä oli tällainen ongelma, että heillä ei ollut perillistä. Ja he olivat tulleet jo iäkkäiksi. Lisäksi oli sellainen ongelma, että suurin osa juutalaisista oli jollakin tavalla heikentyneet uskossaan. Eikä oikein ollut muotia puhua taivasasioista ja sielunpelastusasioista, vaan enempi sen aikaisista tapahtumista ja asioista. Oikeastaan sellainen profeetaalinen vaikutus, joka oli ollut Israelin kansan yllä ihan normaalia ja päivittäistä, niin se oli siellä 400 vuotta selän takana. Oli tällainen kuiva aika. Toivottavasti puhun nyt oudosta asiasta sinulle, mutta minun ikäisille ihmisille, niin seurakuntaelämässä on valitettavasti myöskin koettu joskus vähän sellaista kuivaakin aikaa. Mutta kuivan ajankin keskellä Jumala voi ilmestyä. 400 vuoden hiljaisen ajan keskeltä, kun Sakarias on siellä suitsutusalttarilla, niin siellä hän tuo suitsutuksen. Ja suitsutusalttarilla oli tärkeää, että tuli suitsutusalttarille tuotiin polttouhrialttarilta. Se oli oleellinen kysymys. Eli siellä ensin käytiin siellä sovituksen, syntien anteeksiantamuksen kohdalla, ja sieltä tultiin sitten suitsuttamaan. Ja kun hän oli siinä suitsuttamassa, niin yhtäkkiä suitsutusalttarin oikealla puolella oli Herran enkeli. Ilmestyi Sakarialle siellä.
En tiedä, koska sinä viimeksi olet nähnyt enkelin ja koska enkeli on ilmestynyt sinulle, mutta uskoisin, että emme liian usein ole kohdanneet enkeliä, vaan se on harvinaista. Minunkin elämässäni on vain muutama tapahtuma, jossa olen kohdannut enkelin. Sillä tavalla, että olen aistinut hänen läsnäolonsa, olen saanut hänen viestinsä, olen kuullut hänen olemuksensa ja hänen sanomansa. Ja kun täällä nyt on venäläisiä mukana, niin kerron yhden tapahtuman. Olimme perheenä Petroskoissa. Ja osa perheestämme ei ollut silloin vielä uskossakaan, nämä nuoret. Ja he olivat siellä kadulla ja sitten Hannakin oli heidän mukanaan ja myöskin tulkki, jossa me olimme majoitettuna, niin he olivat siellä Petroskoissa ostoksilla. Minä jäin tuon Mirjam tulkkini äidin kanssa sinne venäläiseen asuntoon. Mirjamin äiti oli niitä inkeriläisiä, jotka olivat olleet uskossa koko ikänsä ja vaikeissa olosuhteissa palvelleet Herraa. Mutta tuo vanhus oli jo sillä tavalla irti tästä, että hän ei kyennyt niin kuin tämmöisiä tavallisia asioita puhumaan. Dementoitunut ja muistinsa menettänyt. Ja hänellä näytti olevan vähän tuskiakin siinä, niin sitten oli valmistautumassa illan kokoukseen, niin meni hänen huoneeseensa, kun kuulin sieltä vähän sellaista niin kuin tuskasta oloa. Ja sitten siinä rukoile hänen puolestaan. Ja kun rukoile, niin hän alkaa rukoilemaan myöskin mukana. Ja on niin kuin kaikki aistit 100-prosenttisesti mukana ja terävä siinä. Ja sitten huomaan, että hän taas vaipuu niin kuin sellaiseen tästä ajasta pois olevaan tilaan ja vetäydyn sinne sitten toiseen huoneeseen ja jätän oven auki. Ja mulla on sellainen merkillinen tunne, kun menin hänen viereensä jo, että taivas on kyllä kovin lähellä tätä iäkästä ihmistä. Ja kun sitten menen toiseen huoneeseen, niin minä aistin, kaksi enkeliä on siellä tuon vanhuksen kanssa. Ja se oli valtava hetki minun elämässäni. Ja minä voin tunnelmoida, miltä tuntui Sakariasta, tuosta Jumalan ihmisestä, kun yhtäkkiä Jumalan todellisuus on siinä hänen silmiensä edessä. Enkeli ilmestyy hänelle ja alkaa puhumaan hänelle. Halleluja. Jumalan maailmoista tulee selkeitä sanomia. Ja siellä tämä enkeli on nimeltä Gabriel. Tiedätkö muuten, mitä Gabriel-nimi tarkoittaa? Nyt en kysy Mikolta ja Katjalta, ne on pappeja, kyllähän ne tietää. Gabriel tarkoittaa Jumalan mies. Ja mä sanoisin näin, että jos Jumalan mies sanoo sinulle jotakin, niin on hyvä totella ja uskoa hänen sanojansa. Jumalan mies sanoo Sakarialle, että te tulette saamaan pojan, ja hänelle on annettava nimi Johannes, ja hän tulee kääntämään kansan Jumalan puoleen. Ja hän tulee kääntämään myöskin sukupolvien välisen kuilun kuromaan umpeen. Ja hän kääntää lasten sydämet isien puoleen ja isien sydämet lasten puoleen. Ja tulee tällainen perheyhteys, joka pitäisi olla kunnossa. Jumala auttakoon, että sinun perheesi ja sukusi keskellä Jumala voisi ilmestyä ja kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Ja kun tuo sanoma sieltä voimakkaasti kaikuu, niin Sakarias on hämmästynyt ja hän sanoi, että ei se ole mahdollista. Kuinka se voisi tapahtua? Ja enkeli sanoo, että minä olen Gabriel, minä olen Jumalan mies. Ja minä en tullut turhia puhumaan, niin kuin minä sanon, niin tapahtuu. Mutta koska et uskonut, niin sinä menetät puhekykyysi, sinä tulet mykäksi. Kansa odottaa ulkopuolella ja tilanne viivästyy ja ihmiset ovat ihmeissään, mitä sille Sakarialle on tapahtunut. Ja kun hän tulee sieltä, suu käy, mutta mitään ei tule hänen suustansa. Ja niin he ymmärtävät, että hän on kohdannut Jumalan. Ja hän sitten kirjoittaa tauluun, mitä on tapahtunut, ja menee kotiinsa. Ja sitten Raamattu kertoo, kuinka Johannes Kastaja syntyy. Ja kun Johannes Kastaja on syntynyt, niin sitten naapurin naiset tulevat onnittelemaan Elisabettia. Siinä oli monia vaiheita, mutta menemme eteenpäin. Ja sanovat, että on se nyt mukava, kun saitte vielä poikalapsen. Siinä se pikku Sakarias nyt on.
Mutta äiti Elisabet sanoi, ei hän ole Sakarias, hän on Johannes. Eihän teidän suvussa ole ketään Johannesta. Juutalaisessa tavassa, hebrealaisessa perinteessä nimi kuvasi sukulaisuuden. Kun kuulit etunimen, niin tiesit sukulaissuhteen, perhesuhteet. Tiesit myöskin hänen tehtävänsä, mitkä vanhemmat olivat ajatelleet, mikä pojasta tulee. Tiesit tuon lapsen identiteetin niin kuin hyvin pitkälti. Se nimi ei ollut vain sellainen, että osataan kutsua, vaan siinä oli niin kuin sellainen profeetaalinen katsaus koko siihen ajateltuun tulevaisuuteen tuon pojan elämässä. Ja kun ne ajattelet, no ei se nyt ihme, jos tuon ikäinen saa lapsen, että siinä hiukan menee sekaisin, ettei edes ymmärrä oikeaa nimeä lapselleen antaa, niin kääntyvät sitten Sakarian puoleen. Mikä pojan nimi on? No sitten joku älyää tuoda taulun, ja Sakarias kirjoittaa siihen tauluun. J-O-H-A-N-H-A-N-J-O-H-A-N-E-E-S. Johannes on hänen nimensä. Hänen suunsa avautuu. Hänen kielensä siteet vapautuvat ja hän alkaa kiittämään Jumalaa. Halleluja! Ja hän alkaa profetoimaan. Hän oli epäuskon tähden menettänyt puhekykynsä. Ajatelkaa papin elämää. Hänen koko toimintansa on hyvin paljon hänen puheensa varassa. Koko papin työ oli estetty Sakarian kohdalla epäuskon tähden. Ja nyt minä vakavasti kysyn. Toivoisin, että kenenkään ei tarvitsisi vastata myönteisesti tähän. Että onko täällä tänään, ei tarvitse näyttää vastausta, mutta mieti sydämessäsi, onko täällä minun lisäkseni ketään muuta, joka on epäuskon tähden menettänyt jotakin armoituksestaan, menettänyt jotakin mahdollisuuksistaan, menettänyt jotakin Jumalan palvelemisen osuutta elämässä epäuskon tähden. Minä pelkään, että joku joutuu minun kanssani toteamaan, että epäuskon ja kovaa sydämisyyden tähden olen menettänyt jotakin. Mutta minulla on sinulle sanoma, sinun ei tarvitse jäädä siihen menetyksen tilaan, vaan Jumala voi ilmestyä sinulle niin kuin ilmestyi Sakariallekin. Hän sai takaisin sen, minkä hän oli menettänyt. Jeesuksen nimessä me valtaamme takaisin sen, mitä vihollinen on vienyt sinun ja minun elämästä. Jokaisen paikan, mihin me jalkamme astumme, se on meidän. Hallelujaa. Me valtaamme takaisin. Herra on meidän kanssamme. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Sen, minkä olet menettänyt, saat tänään takaisin. Ei vain joskus, vaan tänään, tässä ja nyt. Meillä on elävä Jumala. Hän on täällä meidän keskellämme. Mutta ei hän anna vain takaisin sitä, mitä me menetimme, vaan hän antaa uutta, enemmän, voimakkaampaa, parempaa. Hallelujaa. Hänelle on kaikki mahdollista. Ajattele mies, joka menetti puhekykynsä, niin hän alkaa profeetoimaan, hallelujaa. Niin tärkeitä profeetian sanoja hän tuo, että mekin luemme niitä Raamatusta nyt 2000 vuotta myöhemmin. Eikö ole meillä ihana Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki? Hallelujaa. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen läsnäolo olkoon meidän kanssamme tänään. Ei vain sanoina, vaan myöskin voimana, hallelujaa. Ja Pyhässä Hengessä ja suurella varmuudella, hallelujaa. Sitten Sakarias kasvaa siellä. Ja tässä Mikko kyllä jotakin jo mainitsi tuosta väliajan tarjoilusta. Mutta Johannes Kastajalla oli myöskin oma ruokavalio. Hän popsi heinäsirkkoja ja hunajaa.
Mä en ole ravintoasiantuntija, että en nyt sen enempää siihen asiaan puutu. Mutta sitten sanotaan, kaiken sen keskellä me luimme, että hänelle tuli Jumalan sana, Herran sana. Oi ystävät rakkaat, sisaret ja veljet, jospa voitaisiin sanoa meidänkin elämästä, että Hämeenlinnassa kesäkuun 13. päivä 2020 meille tuli Herran sana, halleluja. Herran sana tuli hänelle erämaassa. Muistan, tästä on jo vuosia aikaa, olin Eestissä pitämässä kokoussarjaa. Ja sen kampanjan aikana Jumala toimi monellakin tavalla väkevästi ja voimallisesti. Ja sitten Eestin perheradio teki sitten radio-ohjelmaa. Ja olin suorassa lähetyksessä ja yhtäkkiä toimittaja esitti minulle kysymyksen. Pastori Puustelli, millä tavalla tullaan evankelistaksi ja Jumalan voiman välittäjäksi? Millä tavalla tullaan evankelistaksi ja Jumalan voiman välittäjäksi? Ja mä sitten aloin sanomaan, että esimerkiksi meillä Suomessa niin meillä on iso kirja ja ihmiset, jotka on tullut uskoon, niin sitten opiskelee siinä. Ja ihan sillä tavalla kauniisti ja mielestäni hyvää asiaa esille tuoden siinä puhuin, niin jotakin kautta tuli tänne minun aistimaailmaani, että Timo, onko sä ihan todella sitä mieltä, mitä sä nyt puhut? Niin murruin siinä ja sanoin, että todennäköisesti kaiken koulutuksen ja seurakuntaelämän keskellä saadun mallin ja ohjauksen lisäksi tarvitaan jonkinlainen erämaakokemus, että voimme välittää Jumalan voimaa ja että meillä on herättävä sanoma. Johannes Kastaja oli erämaassa, siellä hänelle tuli Herran sana ja sieltä hän sitten tuli ihmisten keskuuteen ja kaikkialla hän julisti, tehkää parannus, aika on tullut lähelle. Hänen sanomansa oli voimakas, tehkää parannus. Ja Jeesus, kun hän oli erämaassa, niin sieltä hän palasi täynnä hengen voimaa. Ehkäpä Pyhä Henki antoi minulle muistutuksen siinä radio-ohjelmassa. Jumalan sana tulee herättävänä erämaakokemusten kautta meidän elämäämme. Jumalan voiman välittämiseksi ehkä me joudumme käymään jonkinlaisia erämaajaksoja, joskus pidempiä, joskus lyhempiä meidän elämässämme. Kun Jumalan sana oli tullut Johannekselle, niin kansa muisti, että nythän on niin kuin Samuelin aikana Daanista Persepaan saakka, etelästä pohjoiseen, koko valtio tiesi, että Jumala puhuu sanansa kautta. Hän antaa sanansa palvelijalleen Samuelille. Ja nyt tapahtui samalla tavalla Johannes Kastajan toiminnassa. Kun Elisabet ja Johannes Jumalan ilmoituksen mukaisesti antoivat pojalle nimeksi Johannes, niin kuin mainitsin, että se ei ollut vain niin kuin kutsuman nimi noin, vaan se merkitsi jotakin. Ja tämän parannussaarnaaja Johannes Kastajan Johannes-nimi tarkoittaa Jumala on armollinen. Sanotaan yhteen ääneen, Jumala on armollinen. Jumala on armollinen. Halleluja. Siellä, missä evankelista saarnaa, missä evankelista toimii, niin siellä aina, voisiko sanoa, että kokoussarjan yläotsikko on Jumala on armollinen. Sitten alaotsikko voi olla vaikka tuli iskeen. Halleluja, tuli kokoukset. Mutta ymmärrätkö, että evankelistan nimi pitäisi aina olla Jumala on armollinen. Otetaan pieni esimerkki. Johanneksen evankeliumi 3.16. Sehän on oikein evankelistan teksti. Erässä
seurakunnassa Amerikassa, niin oli vähän sellainen paha historia, että oli ollut aika lakihenkistä toimintaa. Ja niin oli sitten tehty oikein sellainen virallinen päätös, että meidän seurakunnassa ei enää tuomiosta puhuta mitään, eikä tällaisista vanhanaikaisista asioista, vaan puhutaan vain Jumalan rakkaudesta. Ja sitten pastori meni asemalta hakemaan vierailevaa julistajaa ja kertoi, että mikä meidän seurakunnan johton päätös on. Ja evankelista sitten sanoi, että no, eiköhän se sovi, että minulla on tekstinä Johannes 3.16. Pastori alkoi hymyillä, se sopii oikein hyvin. Siitä me tykkäämme. Sitten vierailija luki Johannes 3.16. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, ja hän toi ainokaisen poikansa. Sitten hän keskeytti ja sanoi pastori, voinko jatkaa? Tietysti, hukkuisi, ettei hukkuisi. Ilman tuomiota ei ole vapautta. Ilman tuomiota ei ole pelastusta. Ilman lakia ei ole evankeliumia. Ja me saarnaamme, niin kuin Johannes Kastaja, että tehkää parannus. Mutta meidän nimi on silti Jumala on armollinen. Sitähän se juuri on, se parannuksen teko, että otetaan se Jumalan armo vastaan. Se, jos ei parannusta saarnata, niin sehän tarkoittaa, että me hylkäämme Jumalan armon silloin. Siellä, missä synti on suureksi tullut, siellä armo on. Minähän saarnaa uskoville. Kiitos Herralle. Halleluja. Ihan tuntui, niin kuin polvi olisi parantunut, kun hyppi. Halleluja. Halleluja. Oh, elävät häntä kiittävät, niin kuin sinä ja minä tänään. Halleluja. Elävät häntä kiittävät. Halleluja. Halleluja. Sillä lailla korona kivasti, niin näytä vierustavat, elävät kiittää Jeesusta. Halleluja. Johannes alkaa toimimaan. Hän julistaa, tehkää parannus. Hän julistaa, että elävänä. Markin otin kerran puhuttelu ihan vakavasti, että Mark, sä oot uskovainen nuori, sä oot pastorin poika, ja sä käytät hirveästi aikaa, että sä voisit satuttaa toisia, lyödä niitä päin nokkaan, että veri tirähtää. Että pitäisi miettiä tätä vähäsen. Hän sanoi, että isä, ota nyt ihan rauhallisesti, että kyllä hän on niin kuin tässä ihan tasapainossa, että ihan Raamatun linjoilla hän on, että Raamattuhan sanoo, että autuampi on antaa kuin ottaa. Ja enhän mä sitten sille asialle mitään voinut, mutta Markin kohdalla kävi hiukan toisin kuin Katjan kohdalla, nimittäin sitten Mark rakastui sellaisen Raakel-nimisen tyttöön, ja Raakel sanoi, että hän tykkää niin kuin sun naamasta ihan tollasena, että ei sitä tarvitse kenenkään muotoilla. Heti hän lopetti nyt. Kyllä naisten sanalla on valtava voima. Käsittämätön voima. Jumala meitä miehiä armahtakoon, että osaisimme totella, ettei kovin mukiloituna lähtenyttä sitten. Hän saarnasi Johannes Kastaja. Jumala on armollinen. Hän saarnasi parannuksen teon mahdollisuutta. Hedelmää tulee elämästä näkyviin. Pitää muistaa antaa. Tällaisia olivat hänen tekstinsä. Sitten hänen tekstinsä, yksi vaikeimpia tekstiä, jonka hän oli itsensä sovittanut, oli minun tulee vähetä ja Herran tulee kasvaa. Oh, jospa tänään muistaisimme täältä lähtiessämme. Me saamme vähetä, mutta Herran tulee kasvaa, halleluja. Hän on suuri Israelin rajojen ulkopuolellakin, huutaa pikkuprofeetta vanhan liiton loppukirjoituksissa. Hän on suuri Israelin rajojen ulkopuolellakin. Hän on suuri tänään täällä Hämeenlinnassa, ette turhaan tulleet Turusta saakka tänne. Hän on suuri täällä meidän keskellämme. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus. Jälleen vaikea teksti Johannes Kastajalla. Sinun ei ole lupa. Mehän elämme ajanjaksossa, jossa hyvin helposti samaudumme tähän ajattelutyyliin, että sehän on meidän oma asiamme, miten me toimimme, miten me elämme, miten me menemme.
Mutta Johannes Kastajalla oli selvät sävelet. Sinun ei ole lupa. On ystävät asioita, jotka ei kuulu uskovan elämään. On asioita, jotka eivät kuulu meidän elämäämme. Jumala antakoon henkensä valaista meidän sisäistä maailmaa, että ymmärrämme, mitkä asiat eivät kuulu meidän elämäämme. Ja antakoon meille voimaa sanoutua irti, leikata irti niitä asioita, jotka eivät kuulu meidän elämään. Nyt pieni kevennys. Muistaako Raamatusta kukaan sellaista kohtaa, että mitä ihminen kylvää, sitä hän myöskin niittää? Joo, muutamat muistaa. Miten sä ajattelet, että kun yksi jyvä kylvetään, niin yksikö sieltä sitten yleensä kasvaa vai enämpikö? No enämpi. Me kun tulimme Amerikasta Suomeen ja asuimme sitten 3 vuotta Laihialla, mutta jouduimme lähtemään sieltä, koska emme oppineet niitä tapoja, mitkä pitää laihialaisten osata, niin jouduimme lähtemään. Se oli harmi. Mutta näin kävi, me muutimme sitten Äänekoskelle. Ja meillä on kauniilla paikalla talo siellä, mutta se on rakennettu metsään, kylläkin järven rantaan, niin siellä ei ollut kovin paljon kukkakasveja. Ja niinpä sitten, kun me olimme olleet siirtolaisia ja tulleet takaisin, niin me ajattelimme, että tämä vieraskasvi lupiini, se on kaunis. Ja niin me otimme sitten lupiinin siemeniä ja kylvimme siihen meidän tien varteen. Ja vaikka me ei olla niin kuin varsinaisia puutarhaviljelijöitä, niin me onnistuimme. Lupiinit alkoivat kasvamaan. Ja lisääntyi. Niitä meni rantaan ja niitä meni naapurin metsään ja muualle. Mutta nyt sitten nämä poliittiset tuulet ovat puhaltaneet, että näitä vieraslajeja joitakin pitäisi laittaa pois ja joitakin ei saa edes sanoa vieraiksi, niin lupinikuulema pitäisi hävittää. No, mitä siinä sitten vaimolle tehtäväksi kerätä ne juuret? 2 viikkoa Hanna kaiveli lapiolla sieltä niitä juuria, 200 litran tynnyri, ja sitten kottikärryt, niitä juuria tuli. Ja minä eilisen päivän poltin niitä. Piti paljon käyttää bensaa ja puuta, että sain ne palaamaan. On helppo ottaa joku kasvi, joku elämäntapa, väärä tottumus elämään. Mutta on vaikea repiä niitä irti. Ehkä ollenkaan emme onnistu ilman Jumalan armoa ja Jumalan apua. Mutta Jumala on armollinen. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Hänen tulee kasvaa meidän vähetä. Ei ole lupaa. Mutta sitten ydinsanomat siellä Johannes Kastajan toiminnassa sen lisäksi, että hän toimi saarnasi parannusta ja kastoi parannuksen kasteella, oli se, että hän sanoi, kun häneltä kysyttiin, oletko Messias. Ei, minä olen edelläkävijä. Oikeastaan teidän keskelläni on jo, mutta minä en häntä tunne. On jo, mutta minä en häntä tunne. On jo, mutta minä en häntä tunne. Messias. Hän kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Halleluja. Siis tänään täällä meidän keskellämme on hän, joka kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Halleluja. Johannes ei vielä tuntenut, mutta hän tiesi, että hän on täällä meidän keskellämme. Me tunnemme, sillä Johannes osoittaa, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa. Halleluja. Jeesuksen 2 päätehtävää, ottaa pois ja sitten kastaa. Halleluja, hoitaa meidän syntimme ja antaa pyhän hengen voima ja voitelu meidän elämäämme. Tulta. Muuten kun tuo Katja nyt muistuttaa meidän Markista koko ajan, niin mehän ollaan nyt Palokunnan kadulla, Palokunnan katu 12, ja meidän Markki on palomies. Ja viimeksi, tai ei viimeksi, mutta sitä edellisellä kerralla hän sanoi, että isä, rukoilkaa, että Jumala yllättäisi hänet. Minä en tyydy siihen, että minä puhun kielille ja pyhä henki niin kuin jollakin tavalla vaikuttaa. Minä haluan tulikasteen! Ajattele, palomies, joka aina käy tulta sammuttamaan. Pahin mahdollinen seurakuntalainen.
Hänkin voi janota tulta, halleluja. Eikä sitten sinulla olisi hyvä tulevaisuus. Sillä sinä et tulta vastusta, koska olet tullut tähän tulikokoukseen. Halleluja. Herralla on ihana suunnitelma sinun elämääsi. Hänellä on ihana suunnitelma sinun elämääsi. Ja kun Johannes kastaa Jeesuksen, Jeesus nousee kastevirrasta ja alkaa rukoilemaan. Ja kun hän rukoilee, Pyhä Henki laskeutuu hänen yllensä kyyhkysen muodosta. Taivaasta kuuluu ääni, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Tänään voimme kuulla Jumalan äänen. Tämä sisar, tämä poika on minun poikani. Minä olen mielistynyt häneen. Hallelujaa. Haluan tuleeni laskea hänen elämäänsä. Ystäväni sinä, joka olet menettänyt jotakin omien virheiden, epäuskosi, kova sydämisyytesi tähden, sinä voit tänään saada takaisin tuon menetetyn. Jeesuksen nimessä me valtaamme yhdessä sen takaisin. Mutta ei vain, että sinä saat sen, missä sinä ennen olit, vaan sinä saat enemmän, parempaa, laajempaa, vaikuttavampaa. Ja niin sinä tulet voittamaan vielä jonkun sielun. Paholainen oikein niin kuin kahleita heristää nyt, kun sanoin, että sinä vielä tulet voittamaan jonkun sielun. Mutta kahleet katkeaa lauloivat ensimmäisessä laulussa. Nämä, ja me pantiin Mikon kanssa sellaisia kuviakin tuonne, en tiedä, onko joku sattunut näkemään, että rajutkin kahleet katkeaa. En tiedä, minkälaiset kahleet sinun sydämessäsi on. Minkälaiset tunnon haavat sinun sielussasi on. Mitä olet menettänyt, missä asiassa olet sidottu, mutta tiedän, että Jeesus on tullut päästämään, hallelujaa. Hän on tullut antamaan syntejä anteeksi. Hän on tullut vapauttamaan, päästämään sinut siteistä, hallelujaa. Ja hän on tullut täyttämään sinut pyhällä hengellä ja tulella taivaasta. Noustaan ylös ja ylistetään Herraa, halleluja. Kabara shimborolo tiitto. Kiitos, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Koroshebranala vetodolo porto. Kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ollaan hetki silmät suljettuina Jumalan kasvojen edessä. Annetaan Jumalan hengen kosketella meidän sisäistä maailmaa. Ja Jumalan palvelijana haluan kysyä, oliko tänään mukana joku ystävä, joka tarvitset veren, Jeesuksen veren, puhdistusta, anteeksi antamusta sinun elämääsi. On jotakin sinun tunnollasi, joka sitoo, joka painaa syntiä. Ja jos koet, että tarvitset verenpuhdistusta, voit kohottaa kätesi Jeesuksen nimessä ja veressä. Julistan sinulle sisareni sinun syntisi anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä julistan veljeni. Jeesuksen nimessä ja veressä. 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 Kaikki sinun Jeesuksen nimessä ja veressä. Kaikki sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Kaikki sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sinun Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Halleluja, halleluja. Ihanaa tehdä parannusta. Ihanaa puhdistua. Lähde on avoinna. Halleluja. Lähde on avoinna. Halleluja. Lähde on avoinna sinua ja minua varten. Halleluja. Jeesus, sinä näet, kuinka haluamme olla sinun edessäsi. Herra, me olemme täällä polttouhrialttarilla, me olemme tässä paikassa, sovituksen paikassa, jossa sinun veresi puhdistaa, antaa anteeksi, uudistaa ja vie voittoon, halleluja. Jeesus, lausun sinun nimessäsi siunauksen ja vapauden kaikille näille, jotka etsivät sinua sydämestään tänään, halleluja. Jeesus, sinä olet suuri, Jeesus, sinä olet armollinen, Jeesus, sinä olet hyvä, halleluja, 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 halleluja. Kohotetaan hetkeksi kädet taivasta kohden ja kiitetään Herraa, halleluja, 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 halleluja. Samalla kun kätesi on täällä ylhäällä, niin katso sitä oikeaa kättäsi ja sanot siinä itsellesi ja Jumalalle ja mahdollisesti joku muukin kuulee, että tämä on minun voimani osoitus.
Tämä on minun voimani. Koko voimallani minä ylistän sinua. Koko voimallani minä ylistän sinua, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Halleluja, halleluja, halleluja. Kiitos, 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 kiitos. Herra, tässä me olemme. Kaksin käsin me kiitämme sinua, Isä. Kaksin käsin me kiitämme sinua, Poika. Kaksin käsin me kiitämme sinua, Pyhä Henki. Isä, Poika ja Pyhä Henki, meidän Jumalamme. Sinä elät, halleluja, ja mekin saamme elää, halleluja. Kiitos, Herra, että siunauksen virta on meidän elämämme yllä. Halleluja, halleluja, halleluja. Sakarababa baranadi santo dolododododo saparaba. Uda paranele santo della bravadala bra. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, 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 halleluja. Korossa barala batanolo. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Uusha bala bertene depen. Kiitos Jeesus, kiitos. Halleluja, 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 halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Saa olla silmät auki tai silmät kiinni. Mutta seisotaan vielä, jos jaksat, niin jonkun aikaa tässä Jumalan kasvojen edessä. Ja laskekaa kätenne nyt. Halleluja. Ja sen jälkeen, niin jos haluat tällä tavalla niin kuin konkretisoida rukousta, niin laske toinen käsi sinun sydämesi ylle. Sillä elämä lähtee sydämestä. Ja sitten me otetaan muutama asia tässä, joka on tähän tekstiin liittyviä asioita. Ensimmäinen asia oli tämä, että jos sinä minun kanssani koet, että olet menettänyt jotakin armoituksestasi, palvelumahdollisuuksistasi, synnin tähden, epäuskon tähden, laiminlyöntien tähden, välinpitämättömyyden tähden, olet menettänyt jotakin ja haluat sen takaisin ja mahdollisesti haluat lisääkin, niin kohota toinen käsi taivasta kohden ja vallataan takaisin nyt yhdessä niitä menetettyjä alueita. Halleluja, halleluja, halleluja. Shofwaye boronda, kua babarana santo. Herra, kiitos, että käyskentelet täällä meidän keskellämme ja ilmestyt niin kuin ilmestyit Sakarialle siellä suitsutusalttarin ääressä, mutta kiitos, että ilmestyit hänelle uudelleen. Ja sen, mitä hän menetti suitsutusalttarilla, sen hän sai takaisin. Hän sai sen takaisin. Hänen suunsa avautui. Herra, avaa meidän suumme. Vapauta meidän kielemme. Jeesuksen nimessä vapautan sinut kielesi. Kielen siteistä. Vapautan sinut, vapautan sinut. Kiitä Herraa suomen kielellä. Kiitä Herraa hämäläisten murteella, halleluja, kiitä Herraa uusin kielin, kiitä Herraa, niin kuin Sakarias kiitti Herraa, halleluja, halleluja, halleluja. Oo, puhu Jeesukselle, puhu Isälle, puhu Jumalalle, halleluja, halleluja, kiitos, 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 kiitos taivaan Isä, Poikasi Jeesuksen nimen kautta me kiitämme sinua, halleluja, halleluja, halleluja. Oo Herra, sinä voit antaa profetaalista vaikutusta, kieliä ja kielten selittämistä, profetioita, hengen lahjoja, hedelmää pitää olla elämässä, käytännössä, mutta myöskin henkilahjoja, halleluja, halleluja. Oo shabchandebo, otatoto, rabaut shamababa, halleluja, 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 halleluja. Jumalan virta, Jumalan virta, Jumalan virta, Jumalan virta, Jumalan läsnäolo, halleluja. Jumalan läsnäolo, halleluja. Halleluja, halleluja. Veljeni, koetko Jumalan läsnäolo? Amen. Minä näen kirkkautta sinun ylläsi. Minä näen kirkkautta sinun ylläsi. Minä näen kirkkautta sinun ylläsi. Halleluja. Oshabarabaralala. Oshabalabaralala. Oshabalabaralala. Halleluja, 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 halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Avaa suusi ja kiitä, avaa suusi ja kiitä. Joku saa uusia kieliä. Sinä olet ennenkin puhunut kielillä, mutta saat uuden kielen tänään. Ota tätä te mujolla, kato teedo, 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 teedo. Brasha, badarara, santo. Ura parteno, ura parteno. Halleluja, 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 halleluja. Torrebe solo brevere lentoro lobron. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, halleluja. Tuossa balabaa. Tyttäreni, sinä aikoinaan väkevästi koit profetaalista johdatusta ja sait profetaalisia sanomia. Profetaalinen näkökykysi on hämärtynyt, mutta tänään saat silmävoidetta.
ja saat kirkkaamman profetaalisen näkökyvyn kuin koskaan olet omistanut. Se annetaan sinulle tässä ja nyt, halleluja. Tässä ja nyt, halleluja. Shablikka nuura portento, Iisu kat gloria mortento delerio. Oshabala reton. Halleluja, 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 halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Kabara shibala bartonelebe. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. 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 Tässä etupäässä on hiukan kapea tämä käytävä, mutta mä ehdotan tällaista, että sinä, joka toivot, että sinua siunataan, niin sillä kohtaa, missä olet, jos olet tuossa, niin tule käytävälle. Niin sitten me muut siunaamme niitä, jotka tulee seisomaan siihen käytävälle. Halleluja. Me haluamme, että emme koskettele toisiamme tässä, olemme varovaisia, mutta kuitenkin me haluamme muistaa sinua, joka odotat, niin se keskikäytävä on nyt odottajan paikka. Halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Joo, joo. Halleluja. Sinä